Mihinkäs helvetin ralliista ollaan menossa? Lähdetään käymään Päitsillä. Jännitä ei vielä. Mistä me ollaan lähetty ja mihin me ollaan nyt niinkö menossa? Mikä se oli? Määrä. Asikkallahan sitä painetaan. Tallukka. Tallukkaa hotelliin. Joo, se on joku legendaarinen Päitsi. Ilmeisesti. Onko meistä kukaan käynyt siellä ennen? Onko kukaan käynyt Tallukassa? Ei. Me ollaan ihan keltanokkia. Joo. Täällä takapenkillä istutaan istuimissa. Ei kai mitään, me lähdetään jatkaa ja Kyllä. lähdetään kattoo, jos me saadaan pyörä katsostettua vielä tälle Niin päivälle. joo, sitä tässä jännitetään. Jees. Ollaanko me nuotittamassa? Nyt nuotitetaan. Meillä on huoltopäällikkönä rallimies, niin lähdettiin nuotittaa. Pasi aiko käydä kävelemällä läpi tuolla. Joo niin jo. Meillä on hyvin aikaa lähteä vielä kävelemään nuo pätkät tuolta läpi. Ollaan hyvin aikataulussa. No niin. No niin, kato. Tuolla noin. Täällä ollaan. Tallukka. Pitääkö liimata pyörää? Pitää tämmönen pyöräkin Nostatko nää tommoista kilipiä sunnuntaina? Joo. Mä nostan sitten tämän tän ykköspaikalta. Joko jännittää? Ei vielä. Täällä alkaa olla jo tämmöstä. Sitten kun ollaan pyörän kanssa tuossa, niin sitten voi vähän jännittää, mutta sitten kun siitä pääsee liikkeelle, niin... Joo, mutta alkaa täällä vähän tästä urheilujuhlan tuntua ja olla. Kyllä täällä pikkusen niinku tuntuu, että niin alkaa valumaan pikkuhiljaa. Otetaan kapsakin kainaloon ja lähdetään kattelemaan minkälainen sviitti. Nukutaanko me kerrossängyssä, parisängyssä vai Niin lattialla? Kyllä. Älä mitään. Jumalauta, järvimaisen. Vimpan päällä. Oh. No tämä on kylläkö leikkaussali. Teurastavaa. Kato tommonen teurastusverro. Joo. Jäi lihaa väittät kotiin. Sehän kaiken järjen mukaan tuo mopo on vasta sunnuntaina tänne autoon takaisin. Niin se on. Pitää käyttää mopon päällä ja tankata täällä. Paljonko meillä menee? Katsotaan paljonko menee läpi. Koko reissulla? Koko reissulla? En minä tiedä. Nyt semmonen vakio veikkaus. Mä sanon ottaa 40 litraa. 41. Hyvin. No ei. 35. 35. Aha. Mihin nää koski? Joo, se amarrattaa sen niin sammu. Kyllä Pariisi. Kyllä Pariisi. Kyllä jotakin papereita kyselee. No, meillä on paperi. Meillä on paperi. Löytyykö sillä merkki vanteessa? Mitä fotosuorvat, että on kypäreitä punaista? Ota se, kun se on sun. Joo. Joo. Jos toimii vielä. Ainakin on kuva. Ai joo, okei. Anna mulle ne kypärät ja... Ei, se kypäriä oli moton. Oli jo helpompi näin kuin eestä katsoo. Kyllä. Mopetit katsastettu. Mopo saatiin katastuksesta. Ennen kokeiluita sitä tyyttiä. Ei, Kokeiliko? Ei kokeile. Mutta näähän kokeilet sitä huomenna, kun nää ajat se Kyllä. kiinni siihen. Joo.
Kypäräkin meni, vanha HJCkin meni heittämällä läpi. Se on muuten vanha kypärä, se on varmaan ehkä 15 vuotta ainakin vanha kypärä. Ei se kattonut vissiin karkuremmi, että sulla semmonen on leuva alla. Vittu ne pelottelee tuolla sääntökirjoissa kaiken maailman EKD:lla ja vittu vaikka millä. Joo. Pitää olla sitä että... Joo, mutta mehän ollaankin tämmöisellä opiskelumatkalla. Eihän me voida tietää. Ei me voida tietää. Joo, on tietenkin. Pymiä ajoo, se on tommosen Lumonite ruuvannut tuohon sponssia odotellessa mullekin. Ei oo raskinut hommata. Onko se maantietä varten? Tämä on maantielle sitten 2 viimeiselle pätkälle ja siirtymälle, kun ajetaan pimiällä. Niin heijastin tarja. Kyllä. Ollaan lähdössä kuule lillumaan ja kellumaan, paitsi että Pasi unohti speedot. Mua muistutti, mutta sillä ei oo. Mut mä laitan täältä tämmöset melkein speedon näköiset, tämmöset, niin eikö nää oo vähän niinku Oo, menee ihan täysin. Menee. Jos pitää lillumaan vähän. Joo. Oltiin heti tehdä tuossa maailmanluokan töppi. Pasille tuli äsken puhelu, että täällä olisi nämä sun haalarit ja pilikkirukkaset, mitkä nää oot tilaan. No ei se aattanutkaan lähteä hakemaan, se lähti tuossa hirviä kyytiä äsken hakkeen niitä. Olisi voinut huomenna tulla pojalla kylmä, kun se olisi vetänyt tuolla noita siirtymiä, niin ajokamat päällä hiestä märkänä. No, ei voi muuta kuin näyttää peukkua, että homma toimii, että huolehittaa. Käytiin tuossa iltapalalla vai oliko se semmonen keski-eurooppalaisittain vetästiin semmonen tukeva illallinen. Syötiin ei syöty seisovaa pöytää, vaan syötiin. Niin. Syötiin seisovasta pöydästä. Niin. Juuri näin. Käytiin ensin lillumassa ja kellumassa ja saunomassa ja... Joku bändikin oli Kimmon mukaan saunassa, kun toisella puolella ovesta, mistä mentiin, luki, että miehet saunaan, mentiin saunaan ja mentiin uimaan ja sitten oltiin tulossa takaisin saunaan, niin katsottiin, että hitto tuosta ovesta tultiin, mutta tuossa lukee, että naiset, eikä miehet. Sitten Kimmo katsoi sisään. Mä kysyin, että onko sillä ketään. No, siellä joku bändi siellä oli, että ei voi mennä sinne. Ja loppujen lopuksi me ei löydetty ennen, että kyllä meidän ei täällä muita huoneita ole, että kyllä me tuolta saunasta tultiin. Ja sitten sinne huueltiin, eikä siltä kuulunut ketään. Ja sitten siellä ei oikeasti ollutkaan ketään. Mutta Kimmo sanoi, että siellä oli joku bändi. Se oli pikku källi tehty, että toisella puolella luki miesten sauna ja toisessa ovessa. Kyllä. Uimahallin puolella, että naisten saunat. Joo. No, siitäkin se levitti. Joo. 6.5 hours later. Kello 6. Onko se 30? Hyi! Minä tiedä. Ei kuulemma ruoka maistu muuta kuin pikku 6:10. Alkaa olemaan. Komia keli. Joo, pikku pakkanen. Joo. Pikku pakkanen ja vähän lunta. Tämä on tämmösen pikkusen vaaran päällä, niin vähän tuuleskelee, mutta Joo. taitaa Pasilla tulla kohta lämmin. Katta tulee hiki. Ja niin poika! No niin! Lähtö lähenee. Oo. Jännitys tiivistyy. Joo, pikkusen on sitä Oi vittu. sopivaa jännitystä, että vähän unohtuu persesilmärasvat. Joo, hyvin Sitä ei saa unohtaa, että ei oo persensä liukuvoija. Saatana. Lähdetään kattoo, meillä on kohta hoppu. Niin. Joo. Tasaisen lähetysjärjestäiseen. On saatu haalarin päälle. No. Pikkusen on sitkolla korjattu. Ei näitä vissiin saanut itselle kuitenkaan. Eikö? Ei näköjään, jos näitä sitkollakin korjataan. Joo, se on väärin. Siitä se lähtee. Siitä se lähtee.
Onneksi sulla on tuo kiksi tuossa, niin saadaan Niin jo. käyntiin. No, mulla on hyvä akku, kestää tartat. Ojottavat. Huollolla on mennyt hyvin hommakko. Saatana laakin peli. No niin, ja ensimmäinen asfaltti EK alkaa tästä. No niin, Pasi tullut eka pätkä maaliin ja siellähän se kommeilee. Toki 3 tullut vasta pätkän maaliin, mutta Pasi 1. Tästä on hyvä jatkaa. Ollaan ensimmäisessä huolossa ja ootellaan Mr. Pastori Paakkolaa. Ei huonosti 2 pätkän jälkeen oman luokkansa käreessä. Lyötiin tuommoinen lippu, niin se löytää meidän. Hyvä Pasi! Pasia otellaan tässä huoltoon. Toinen huolto ja se oli tuosta eka ja 2 EK jälkeen oman luokkansa ensimmäinen ja nyt näyttäisi olevan 3. Katsotaan miten se on tuon 4 tullut, ei ole vielä tullut maaliin. Nyt tässä tankkaus nopea ja 22 kilometriä seuraavalle pätkälle. Katsotaan jos päästäisiin jossakin välissä kuvaamaan jotakin pätkääkin vähän tuolta tienreunasta. Tulisi sopivasti polku tien vierestä, niin päästäisiin kattelemaan. Ei olisi ihan autossa istumista. No niin, taas ootellaan 3. huoltoon Pasia. Hyvin näköjään tulee, jätkä vettää. Se on 5. pätkän jälkeen niin oman luokkansa käreessä ja kohta minuutin kaula seuraava. Ei ole paljon nähty tuota pätkää, että nyt tuossa oli tarkoitus, että jos päästäis kattoon tuo seuraava pätkä ainakin jonkun aikaa. Siinä on sitten pitempi 50 kilometrin siirtymä eessä, niin siinä olisi vähän meilläkin pelivaraa. Miten tulee? Häh? Miten aika vauhikas pätkä. Oli kyllä vauhikas pätkä tuohon. Hyvin sulla mennä. Menneekö? Ennen. Hyvä. Sen enempää sun ei tarvitse. Ei tarvitse tietää, kun sanot, että jos mulla menee Helvetin hyvin, niin hyvin. silloin mulla menee. Paljonko meillä on aika? Semmonen ei joko kilometrisiirtymä seuraavalle se- pätkälle. no, Niin, 800 metriä noin. Syöksä sitä keikkiä? Syö. Noniin. Kilometri Mitä? tuohon pätkälle. Joo. 7 Pätkä. pätkä. Sen Siin jälkeen 20. 20. Sitten 6 kilometrin pätkä. Joo. Niin, että ei oo vielä sitä Ei. vitun pitkää siirtymää. Ei. Joko on lämmin. On Mä 10 katson, että tää minuuttia. ei liiku tää aika näköjään ollenkaan tässä, mutta kyllä tää lämpää. Mä oon nyt ainakin höyryä. Kiitos. Kokeilko tää ei kato juossut tää aika tässä? Voidaan panna vielä, jos ei oo. Laita ei tuota voi syödä. Ei sitä voi syödä, jos ei se ole lämmin. Kyllä se niinku Otatko suklaata tai se ei jotain? varmaan niin tehoa. Joo. Sitä oli sitä kolmioleipää. Vois syöksää vielä sitä. Ei sä joudu. Aina. Elikkä seuraava oli 6. Onhan mulla se 5 minuutin myöhästyminen niin kuin sallitaan, mutta en mä halua. 9 pätkälle on sitten se Paljonko? 50 siirtymä, mutta sulla on 3 pätkää ajat nyt. Älä 2 minuuttia Ai, aikaa. niinkö? Syö. Niin. Plus sitten 2 minuuttia. No niin, sä saat Mä lähden, en syö. Mä oon ihan kuiva muuten. Älä on niinku edes hiki päästä. Häh? Käy sulla edes hörrä päästä. Ei hirviästi oo hiki. On rautainen. Ei, tämä on tämmönen safari tämä päitsi näköjään. Mikä? Täällä niinku vetää
yksi semmonen nopea pätkä vaan ja sitten vittu kikkaillaan ja katsellaan maisemia pyörällä ja ihan safari homma. Se on vittu liian hyvä keli. Harmittaa, saattaa tulotettu sitä mokua. Siis sillä niinku mahtavaa ajella noita pikkusia kyläteitä pitkin. Semmosia ihan kappeita, aivan arvottomia rallipätkiä. Ei se ota enää. Jätä, mä voin hörpätä vaikka se. Oh, kiitos. Ei mitään. Tuota mä en vielä tarvitse ottaa äkkiä haalarit pois. Renkaat on hyvä. Ei muuta kuin semiä. Tää näyttää sille tää veto. Onko kaikki okei? Joo. Kaikki luutto ei enää vielä ja Ainakin toivottavasti. vaattaa pullolla ja mies Ainakin jaksaa. toivottavasti tuo kylki on kunnossa. Sinne ei tehdä mitään. Hyviä tuo vielä liikkuu, ei mitään. Joo, no oli kyllä nuo 2 pätkää tuossa. Vittu ihan kauhiaa paskaa. Mä en tiedä miten, onko tänä etelässä jotenkin liukkaampaa tuo jää. Tai laita talteen, mutta mikäs tää? Se on 16.58 kokoomat paljon auki. nyt on kello. Onko nyt se? Eikä pysähytä siinä seuraavassa huollossa. On 65,8, nyt on 65. Ei pysäytä. Ei, nyt tuli. Ei pysähytä. Siihen vetti Niin. AP. Ei, kun vetti. annat mennä ohi vaan. Juu. Mä vedän. Se on kyllä hyvä. Onko siirtymällä tullut kylmä? Se pitkä siirtymä, se oli pitkä. Se oli pitkä. Aamulla apasin. Mä pikkusen tuli kuitenkin ikävä niitä noita työhanskoja. Siinä välillä. Vittu mulla oli näpit jäässä Siis ajoit sä loppujen. pelkästään ohkaisilla hanskalla siinä? Pappapussi. No joo. Mutta paleltu ne siltä. Rengas on nyt niin hyvässä kunnossa, että koita kääntää vähän kaasua jatkossa sillä lailla. Annat silleen vähän... On ne vähän kamun. Ne on nuo. Ei ainakaan Syökkänä. aina jotain. Tästä jotakin vettä. Jotakin mä voin syy. Sulla on hyviä aikaa, että lämmittää skeitti. Se on niinkö 11 kilometriä seuraava. Siirtymä, niin. Juu, tää laittaa ne haalat. Missä ne on se haalarihuolto? Tuolla näkyy olevan tuolla heti. Tuossa näkyy olevan Niin. joo. Pitää käydä siinä. Silläkin piäkään, mutta se häiritti. Sen verran, että se häiritti. Niitä ainakin tavallaan kolahti. Kolahti. Joo, kyllä koska mä tulin suoraan tämä kylkielämään. Mut voisihan sulla tietenkin, kun tuossa on se, eikö siinä ole se panssarit, se kova vaan oikein? En mä tiedä oikein. On tuossa vähän, onneksi se vaan on. niinku se, niin, Onneksi että on, jos se että- olisi kuitenkin tosta mitenkään murtu. Niille ei tehdä kylkiluille mitään, mutta Ei tehdä. sä et pysty näin. En. Syvä Tuolla niin, yhdellä että kaverilla Suomi- vissiin jotakin tapahtui. Se sanoo, että ihan niinku tökättäisi tikulla aina. Joo. Ei no saa tökkää ja... Joo, Tää vihreän se on. seilukan kaveri, niillä on vanne niin iso lommusa, että ei saa vaihtaa vannetta. Ne joutuu pinnottaa. Niinkö? Niin. Ei, helvetti. Miksi ei saa? Puuhuolia ja... Ei saa vaihtaa. Sulla on nyt pitkä siirtymä. Mehän ollaan niinku Sulla on joku pitkä siirtymä. Ei kun tuo GK vissiin. Ei ne tähän näin täällä. Teillä oli joku supermotovanteet, toi Matti vaan sanoi, että te... Joo, ne on tuolla kyytissä. Joo, ne kulkee tuossa meidän kylissä Matille Ylöjärvelle, se soitti vaan, että... Joo. Mä hoidan ne, me Jip, ota omalle tilille ne rahat ja anna pante. Pahain ton Mutta puhelin... otetaan tää huolto, jos sopii. Hoidetaan tää eka. Joo. Ajat tää nyt vielä, niin tarviiks sä sitä, että sä tulee heti päälle? Ei se työ ennen kuin mä pain. On täällä samassa taskussa molemmat. Noniin.
Joo, moro! No niin, ilta laskeutunut. Odotellaan taas Pasia täällä. Nyt ajetaan lampun päässä ja täällä rupee sumpat. Tässä on todennäköisesti viimeinen tankkaus tänään ja lähdetään laskettelee pallukka-tallukkaa kohe. No niin, anna pakoon mentiin. Ai, on makia sänky. Miten se on päivä mennyt? Hyvin kai se on vissiin mennyt. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Haastavia pätkiä, mutta loppujen lopuksi mennyt kyllä hyvin. Keli on ollut niin hyvä, että ei ole mitään ongelmaa. Helppo vettä. Vetää vaan. Monesko nää on? Kyllä mä oma sarja 1 taija olla ja Yle se 51. No niin. Näin mä ainakin kuulin. Ollaan niinkö tavoitteessa? Ollaan hyvinkin, enemmänkin kuin tavoitteessa. Tavoitehan oli, että päästään maaliin. Maaliin ja kaikki muut on sitten plussaa, mitä tulee lisäksi. En näe, kun huominen jäljellä. Huominen vielä 250 kilsaa tykitystä ja en muista pätkien lukumäärää, montako niitä on, mutta Periaatteessa niin 2/3 vissiin ollaan tullut. jos me on nyt ajettu 15 ja on niitä yllättävän paljon vissiin niitä pätkiä kuitenkin, kun eikö niitä ollut yli 20. Veho Vehkala, 26 on viimeinen pätkä. Joo, on niitä vielä kuitenkin 11 pätkää. Niin. Siinä saattaa tapahtua vielä vaikka ja mitä. Kyllä, mutta kun samalla lailla jatkaa, Niin, hyvä ei siitä katso. tulee. Onneksi meillä ei ole paineita tai sulla. Ei oo, ei, Niin. ei todellakaan. Katsotaan mitä huomenna sitten näyttää. Kyllä, se pitää päästä tuon isältä nukkumaan. Lähdetään nukkuu tai aletaan. Tomorrow for sure. Tiedätkö, että tämän jakson nimi on Muumipekka haluaa kalaksi. Siinä kuuli. Ei päivä ala ilman muumeja. Muumipekka haluaa kalaksi. On pari kertaa kattanut. Tää on hyvä. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan paras. No, se on siihen keli taas. Huippulähtökeli on taas pakkasta, mutta loppupäivä mä veikkaan, että sitten lentää niinku rapa. Pitäis varmaan ehkä laittaa. Voidaan myös jossakin huollossakin sitten katsoa, jos laitetaan. Pysyykö ne muovipussit sulla ehjänä? Pyssy. Mitä me täällä tehdään? Vittu se. Lämmitettävää, Kihaarat näille liikkeelle. lämmitettävää ajokenkiä niin valmiiksi, ettei palele varpaita. Niin, vähän notkiamassa. Niin, on ne aika jäykäkkä, ne on ollut autossa yö yli. Kyllä. Ei muistettu eilen tuoda kuivia ajokenkiä, kun no eiliset tosiaan, no ehkä kastu varmaan hiestä tai jostakin vähän kospiat, niin ei viitin noita laittaa nyt jalkaan. Lämmitetään nuo ja Näinhän se onnistuu. näin se onnistuu ja aika laillahan meillä on niin odotettavissa tapeilta ajokeli, että ei ole lunta enää täällä etelän päässä ja Vantaata kohti kun lähdetään kohta syöttään, niin ei siellä ei ole lunta eikä spooria, että tappelta vejetään, mutta jäätä on paljon, että kaatua ei haluta. Ei, mutta ei me kaavuta. Ei me kaavuta. Kyly. Ole. Eikö teillä ollut haldarihuoltoa nyt pätkän jälkeen? Ei. Oli. Okei, ja säilyt tuohon jo. Tuulee kato niin naamaa ja... Tuossa on keeliä jos. Joo, hyvä. Laita tuohon mä vielä ihan ja...
Tätä sait komiat haalarit. Vitun komiat uudet haalarit. Se on kypää. Mitä? 3 pätkää jäljellä? Kyllä. Eikö se niin ollut? Lasketellaan maali. Lasketellaan maali. Nyt vetää Pasi Höntsää loppumatta. Elää muuta mitään. Ajaa tappavata tasaisesti. Joo, räjähtäviä rallilähtöjä pitää ottaa. Onko ottanut nyt joka? No tietenkin! Joka lähtöön satana ana auki vittu. Kello tykkää. Kyllä. Niin keskeytti se mikä oli tänä aamulla. Onko meillä niin kiire? Tämä ei oo pitkä. Kyllä mäkin lähdin. 2-5 pätkää vielä. Semmosia lentokenttäpyörityksiä. Melkein maali. Mä nakkaan. Anna mennä vaan. Älä säikyttä. No niin, kädet pois taskusta, hyvät ystävät. Maaliin saapuu Päijänteen voittaja Emil Koivola. Hieno kilpailu, tervetuloa maaliin. Ja legendaarinen Päijänne kilpi, se ojennetaan Emil Pohjolalle. Formula-kausi alkoi tänään, mutta sitä ei tarvitse katsoa sempana suihkusta. Sitä on aurinkoisessa VHV-jalassa Vantaalla tarjolla. Dick Bergman, tervetuloa. 26. Albert Juhola, tervetuloa. 38. Antti Ahtila, tervetuloa. Kuka siellä tilalla on? Miten kävi? Oma luokan voitto. Yes! Jumalauta! Vittu! Anna vähän kato kytkimellä sitä pommia. Ja anna sitten hyvä kantavalla äänellä haastattelut, niin me saadaan nauhalle. Sieltä Joo. jotakin kato kummelivitsejä kerro. Sano ainakin huumorit tallessa. 768 numero maalissa. Ken siellä on kypärän alla? Pasi Paakkola. Pasi Paakkola, Kaima-poika, miten sun reissu meni? Ihan hyvin. Kuivana on pysytty. Kuivana on pysytty ja hymy on herkässä ja leveä hymy siellä kypärän alla. Mikä oli tämän vuoden päätössä kaikkein hauskin kohta? En mä tiedä, hyvä treeni. Hyvät reitit. Kyllä. Noniin, ei muuta kuin pyöräautoa ja kiva Monteralle, niin eiköhän se ensi vuoteen valmistautuminen alkaa nyt. Mahdollisesti on yleensä, koska sä lähdet vaan enää pyörää käyntiin, niin ei tule enää sitä jälkiaateita tässä hommassa. No niin, se oli Kaima Pasi, joka ei mahdollisesti jo ensi vuoden ilmoittautumisen siinä toisistaan. Ensi vuonna ilmoittisaa kannattaa varmasti lähteä mukaan. Sitten tulee. No niin, tervetuloa. Tervetuloa vielä yleisölle. Kuka maaliin tuli? Tuppa tuo. No niin, Juha Putti tuli maaliin ja eikä tullut edes hiki. Hyvät ystävät, tähän lavalle ensimmäisenä nousee C40-luokassa kolmanneksi ajanut Otto Mertsalmi.
Sitten kakkoseksi tulee Kamoken Husqvarnan kuljettaja numero 753. Hän on Jukka Green. Jukka saa sieltä pystin ja menee sinne toiseen laitaan. Ja keskelle tähän kolmikkoon tulee kilpailija numero 768. Hän on etunimeltään Pasi ja sukunimeltään Paakkola. Hän voittaa tämän luokan. Pasi Paakkola. Pasi, ottaa päisin, ei tunnu missään, vaikka kuinka kiitää. Pyörän rullaa ja maapöllää. Pasi Paakkola, mestari tänään taas. Töissä pyörivät teräs ja rooste, mutta sydämessä metsä ja vauhti. Enduro-radat, ne on hänen kotinsa. Voittojen jälkeen ei jää koskaan laakereille. Pasi, voittaa päisin, ei tunnu missään, vaikka kuinka kiitää. Pyörän rullaa ja maapöllää. Pasi Paakkola, mestari tänään taas. Töissä pyörivät teräs ja ruoste, mutta sydämessä metsä ja vauhti. Enduro-radat, ne on hänen kotinsa. Voittojen jälkeen ei jää koskaan laakereille. Korjaa kaivinkoneet, ei pelkää työtä. Mutta kun kissa käy, hän on kuin tuuli. Ei estä mikään, ei väsymys, ei taivas. Pasi vaan vie voiton ja hymyilee päin kasvojen. Pasi, voittaa päisin, ei tunnu missään, vaikka kuinka kiitää.